Moi ja tervetuloa uuden Food Draft Glory-jaksoon pariin. Tänään tehdään taas twistillä, koska mä hävisin viime draftin. Ja twisti, jonka mä teen, on ei special kortteja Food Drafti. Eli niin kuin se selittää aika itsestään, niin kuin mikä se juttu on. Eli aina kun tulee 5 valintaa, ja jos siinä on joku kortti, mikä ei ole special kortti, mä valitsen sen. Jos on useampi, joka ei ole special kortti, mä saan valita minkä tahansa. Jos kaikki on special korttia, mä saan valita niin ikään myöskin minkä tahansa. Ja hei, voitais ehdottaa uusia twistejä tonne kommentteihin tonne alas. Ja jos sä diikkaat tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta alta. Mut sen pidemmittä puheitta, hypätään tän draftin pari. Tosta pointsella mennään ja sitten tulee format. Elikkä 3-4-2-1. No joo, ei tässä mitenkään ihan älyttömiä oo. Voitais koittaa 5-2-1-2. Mä oon nyt alkanut koittamaan enemmän Virpakin formia. Ne välillä toimii, välillä ei. Mut katsotaan miten käy tänään. Eli täällä on ainakin toi Gaitan tai Diego Costa. Mä saan valita kumman tahansa niistä. Ja kyllähän toi Diego Costa niin kuin tähän formaan menee paljon paremmin Chelsea-miehenä ja muutenkin siis niin kuin, on se varmastikin parempi. Sitten vasen strikeri. Tänne tulee aika roskaa muutenkin vissiin. Mut tuleeks yhtään normikorttia? Ei tuu. Eli täällä on Inform Torres, toi St. Patrick's Day Walters Dost Doompia sekä joku Kottos tai miten lausutaankaan. Ihan muuten ok statsit, mutta toi aika vaikea linkata, kun toi on tuolla Ruotsin liigassa. Joten me mennään varmaan Torresilla, koska Espanja-linkki kostaa ja muutenkin. Tää on meinaan niin meh-pelaaja, joten Fernando Torres El Niño, tervetuloa jengiin. Sitten Camia, tänne tulee pari normikorttia, Wayne Rooney tai Hatem Ben Arfa. Ja eiköhän tää aika looginen ole, että Rooney tästä näin. Tykkää Rooneysta itse pelissä. Ja niinku myöskin valioliikalinkki tuohon Diego Costaan on bonusta totta kai. Sitten eka CM, tänne tulee Pjanic Pastore. No nythän tulee ihan mukavastikin normikortteja. Sääli, että tässä ei ole mitään linkkaavaa, että tässä olisi niinku Calcio A:ta ja Ranskan liikaa tarjolla. Ja meillä on 2 espanjalaista ja 1 englantilainen, eli mikään näistä normikorteista ei linkkaa. Khedira on kyllä hyvä pelaaja, ja se olisi saksalainen Juvessa, joten siinä on niinku hyvät linkit kyllä. Toisaalta Ranskan liiga ja Italia tai ei ole paha, mutta mä menen Sami Khediralla, jotenkin vaan on fiilistä nyt siihen. Ja tsiikataas mitä tulee tänne, Bruno Archer Pirlo. Otetaan varmaan Bruno, vihreä linkki Fernando Torresiin, voisi olla ihan, tai on pätevä. Se vaan, kun katsoo tämän Brunon statseja, niin mä en ymmärrä, miten tää on 83 rated pelaaja, jos niinku ihan rehellisellä. Täällä on aivan niinku hirveet statsit mun mielestä, jos niinku, pakkohan se on sanoa. Niinku 5-2 pace, ja mikään statsi ei olla 80. Mutta linkkeen puolesta on ihan validi valinta yhtä kaikki. Sitten LVB:tä, Taivoo, Maxwell ja Armero, Wendt, toi, jos mä swappaisin sille, että mä laittaisin Bruno ja Torres niinku oikee hyökkäjä oikee CM, Diego Costa vasen hyökkäjä, Rooney, Cammy edelleen, ja sit Khedira niinku vasen CM, niin sit Armero linkkaisi Khediraan, Maxwell tai Wendt ei linkkaa kenenkään. Otetaan toi Armero, 87 pace, mutta ei oo mikään älyttömän hyvä puolustaja, vaan 2 weak footia skillit, ei mikään ihan älytön kaveri, mutta menkööt nyt kuitenkin. Ei pitänyt tota vaan siis tälle. Toi pitää samana chemistry. Okei, vaihdetaan silti ennemmin noin päin. Siistimmän näköinen vaan toi vihreä linkki mun mielestä. Okei, tänne sitten tulee Navarro. Tais muuten ihan jees. Siis 81 pace toppari, ei paha, mutta on tuolla Espanjan kakkostasolla. Toisaalta tässä on niinku Turkin liigaa, Bundesliigaa ja Championship. Ja meillä on jo espanjalaisia tässä muun muassa Bruno. Joten siinä mielessä tämä Navarro voisi olla ihan hyvä. Niinku lisää espanjalaisia vaan. En ole tuolla koskaan myöskään pelannut. Et siinä mielessä ihan mielenkiintoinen. Tänne tulee Rodriguez, Socrates, Kjaer. Niinku normikortteina. Kodin olisi ollut kyllä tosi sick tää 96. En ole vielä päässyt täällä pelaamaan, mutta tietenkään twistin takia me voidaan sitä valita. Vaan otetaan varmaan tää Rodriguez. Siinä olisi linkki joko Khediraan tai Armeroon. Joo, kyllä. Tehdään näin. Auttaaks tää? Se auttaa 3 kemiä. Nyt on niinku keltaisia linkkejä siellä täällä, mutta tää kemi on edelleen aika surkea. Et en mä mitenkään älyttömän tyytyväinen tähän vielä kuitenkaan. Mites sitten? Nyt tulee hyviä pelaajia. Gerard Pique muun muassa. On Espanja linkiltään niinku linkkaa tohon, oliks nyt Navarro toi keskitoppari ja siis muutenkin ihan jees. Että otetaan Pique vaan kerran tossa vapaa-valinta oli. Ja mitä sitten tänne? Montoya, okei, no joo, itse asiassa ihan hyvihän tää alkaa linkkaamaan näille laliikapelaajille. Mä saan valita niinku minkä tahansa näistä. Ja tässä olisi paljon hyviä vaihtoehtoja, eli Montoya, Kapa tai Mario Kaspar.
Montoya, otan tää downgrade 83 pace vaille. Otetaan ne mitä Mario Kaspar, jolla on sama pace, mutta parempi defending ja physical. Eli Kaspar tästä näin, se on ihan jees laitapakki kaiketi. Ja siinä on myöskin superlinkki Bruno, josta sattuu niinku tarviimaan. Et sinänsä ihan kätevä oikeestaan. Ja auttaisikohan näitten vaihtaminen? Se ei auta vielä toistaiseksi, mutta ehkä tulevaisuudessa. Katsotaan. Tähän joku Spanski Veska. Hyvä. Me saadaan meidän Asenho ja Moijakin tuis vaihtoehtoisi, mutta eiköhän tää Asenho fiksumpi. Ja sit mä swappaan vielä Piqueta ja Navarroa, niin tulee vissiin vielä enemmän kemiä. Joten tähän menee, no joo, tää menee aika tai tosi paljon Espanja suuntaan, mutta silti ihan hyvään draftiin suhteessa tähän twistiin. Elikkä näin ikään. Meillä on nyt avauksessa yksi pessukortti, elikkä Torres. Mut muuten, kaikki muut on ace-pessukortteja, mikä on aika ymmärrettävä, kun miettii tätä twistiä. Muslera, Patricio, Team of the Season, Loris. Okei, mä en usko, että näillä kenelläkään on mitään käyttöä. Otetaan varavaihtoehdoksi vaan toi Michael. Se on valioliikaa, mut niinku sanoin, en usko, että tulee ikinä näkemään päivänvaloa meikäläisen jengissä. Sitten Luna, Piszczek, Matip. Ois saanut jotain Calcio-aata tulla niinkun. Bonucci tuli tottakai, mut sitä mä en saa niinku käyttää. Että... Ketä me nyt sit otetaan? Danilo RP. Ei, en ota. Otetaanko me Matip vai olisiko Luna mitään? Otetaan Luna ihan varmuuden vuoksi, kun se on laliikaa. En taaskaan usko, että olisi käyttöä, mutta ei tiedä. Luke Shaw, Gönül, Gibbs. No nytpä tuleekin paljon normikortteja, mikä on vaan positiivista. Tosin on aika turhia, se on vähän siellä, mutta mun toi puolustus on ihan ok. Tai siis ainakin linkkeen puolesta. En sit tiedä, miten kolmikko Rodriguez, Pique sekä Navarro itse pelissä toimii, mutta niinku kaikilla on ihan ok kemistri tossa. Ainoa, joiden kemi on surkea, on niinku Rooney ja Khedira, että ne ei oikein linkkaa toisiinsa. Että esim. Tohon Khediran tilalle joku valioliiga CM olisi niinku kova, fiksais vissiin kemiä jonkin verran. Otetaan tänne toi Abate siis joo fine, Calcio A-ta, en usko, että on tarvetta, mut kuitenkin San Jose. Täällä voisi olla käyttöä, mutta veikkaan, että Wanyamalla on ehkä vielä enemmän käyttöä. Vai Beniat. En mä sit taas tiedä niinku haluanko mä liikaa tätä ajaa niinku tonne laliika suuntaankaan. Se voisi olla vähän tylsä, jos tää on niinku ihan full Espanja. Joten musta tuntuu, että siinä mielessä tää Wanyama olisi mielenkiintoisempi. Linkkaa Rooneyhin ja Kostaan. Ja nyt vissi Wanyama olisi itse kutosella ja Rooney tämän jälkeen seiskalla, jos en ihan väärässä ole. Joten mä menen Victor Wanyamalla ja toi se parantaa viidellä. Elikkä joo, oikein katoin noi chemistryt. Eli nyt kemi on 96, mikä on sille aika hyvä. Tässä on kolme liikaa, valioliikaa, laliikaa ja Calcio A:ta ja reitin 82. Yksi pessukortti ollaan saatu ottaa. Saadaanko vielä lisää? Ei ainakaan tähän valintaan. Olisiko Deulofteo sit nopeena laiturina vaihtopelaksi vai Ever Baneika? Mä kyllä dikkaan Baneikastakin. Otetaan toi Baneika. En mä tiedä, onko se mitään käyttöä, mutta ei se ainakaan huono pelaaja itse pelissä ole. Sitten Teejo, Politano. Musta tuntuu, että meillä niinku tää avaus alkaa olla aika lailla valmiina jo niinku tolleen. Se näyttää ihan, en mä nyt tiedä, hyvältä varsinaisesti, että Costa ja Torres kaksikko. Ei mikään unelma kärkipari, mutta kuitenkin tuolla pystyy pelaamaan. Niin otetaan tänne toi Hunter Teejolta. Ja sitten vaan uutta matoa uunista ulo... tai... mitä uutta... En mä tiedä. Nyt meni niin sekavaksi. Täällä olisi siis toi Guerrero, Valero sekä Bender. Mites toi Valero? Porha Valero. Valero Camix. Khedira vasen CM. En mä tiedä, onko se millään tavalla upgrade, mutta itse asiassa se olisi ehkä kemiäkin jopa. Koska toi... Ei kun joo, sit Kostan kemikuse. Ei se toisi kemistriä. Katotaan, otetaan kuitenkin tästä Porha Valero, mutta ehkä mä haluan pitää ton Wayne Rooneyin avauksessa. Se on vaan hyvä pelaaja mun mielestä. Dos Santos, Kovacic, Felipe Anderson ja Niang. Okei, Niang on ihan nice, 89 pace. Pelasin täällä Fifan alkuaikoina ja tää äijä oli aika OP supersapina. Tupla 4 tähden high medium. Otetaan Niang, se on kova äijä. Ja tästä lähtee neljänneksi vika valinta. Bang, tänne tulee Insigne, Felipe Melo, Montoya. Nyt tää on tää parempi Montoya, mutta en mä silti tätä niin kuin Mario Kasparin tilalle vaihda. Tarvitaanko me Felipe Meloa? Ei varmaankaan. Otetaan toi Montoya vaikka tosta pois Kuleksimasta. Kolmanneksi vikavalinta sitten. Podolski, se on siistin näköinen kortti, mutta ei saada tietenkään ottaa sitä. Vaan toi... Eipä tässäkään mitään kauhean spessua. Otetaan toi... Onko tässä mitään hyvää chemistry-stylea? Ei. Otetaan Orellana ratingin puolesta, plus että se taisi olla vissiin ainoa reo-pelaaja noista. Ja nyt on toka vikavalinta jo. Modric,
come on, miksei tuu ikinä niinku silleen full spessukortti, vaan että saisi niinku valita minkä tahansa. Se olisi siistiä. Toi Gerard Deulofeu, se saisi saman chemistrin kuin Wanyama tossa. Joo, ei, pidetään vaan Wanyama, mutta otetaan Deulofeu joka tapauksessa meinaan. Se on ihan jees vaihtopelaaja varmasti niinku näistä vaihtoehdoista. Sittenhän chemistry style glitch, eli tonne noin. Asenholle klaavia. Sitten Anchor ja Shadowia on tossa, on. Pistetään Pikeelle Shadow ja Rodriguezille Anchor. Yksi Hunter vaan, se Kostalle varmaan vai Torresille. Otetaan Kostalle, se on hitaampi. Ja toi, täällä olisi vielä Hunter. Vaihdetaan Mario Kasparia ruuniin paikkoja päittäin. Ja eiköhän siinä ollut se glitchi tällä kertaa. Ja sit vielä vikavalinta. Tähän nyt joku semmonen full 8, okei, tänne ei tuu mitään hyvää. Okei, Leon Cabore. Full non-reo valinnat sitten vielä viimeisenä. Otetaan tosta vaikka Konko, koska se on FIFA 14 muistaakseni legenda. Se oli siinä pelissä aivan huikea RP mun mielestä. Ei siis statsit ollut mitenkään ihan älyttömiä siinäkään pelissä, mutta in-game se toimi mulla ainakin ihan loistavasti. Se on 14 tai 15. Muistaakseni 14, kun se oli oikeesti tosi kova biisti. Mut sit vaan nää takaisin oikealle pelipaikalle, Kosta tonne, sit Kaspar ja Rooney vaihtaa takaisin paikkojaan. Täällä oli Pike, anteeksi joo. Vaihdetaan näitä vielä näin, ja sitten meidän pitää vaihtaa tohon Pike, Rodriguez vasen toppari. Miksi mä tein tolleen oudosti sen takia, vaan ettei noin niinku chemistry stylet vaihtuis uudestaan. Ja sitten otetaan Niang ainakin penkille, se on meidän supersub hyökkääjänä. Ja otetaan vaikka toi Deulofeu. Penkki on kyllä köyhä. Siis tää on niinku niin outoa nähdä noin paljon normikortteja yhdessä draftissa. Niinku ei tää näytä yhtään luonnolliselta. Niinku mä kyllä vähän yllätyin. Kun usein tulee paljon sellaisia vaihtoehtoja, missä on niinku pelkästään niinku spessukortteja. Mut tänään tuli vaan yksi sellainen. Ja siitä me saatiin Fernando Torres. Ja se on niinku ainoa informi tai mikä muu spessukortti tässä draftissa ylipäätänsä. Otetaan tänne vielä manageri sitten ja katsotaan mikä boostaisi eniten chemistryä. Eli tässä näitä vaihtoehtoja tulee. Eli tää boostaa kahdella, tää ei boostaa yhtään, tää boostaa yhdellä, ei yhtään, eli täältä näitä Giampaolo tai Giampaolo, en mä tiedä mitä te kuulostaa lausua, mutta kuitenkin siitä niin, valitaan toi ja vaan. Ja sitten tässä tulee vielä Food Draft Summary, eli 180 squad rating, se ei ole mikään älytön, mutta siihen mä en todellakaan pyrkinytkään. Mä vielä koitan yhtä juttua tähän ihan nopeasti, eli toi mitäs chemistry sanoisi, jos mä laittaisin niinku tohon Valeron ja tänne Kediran. Se olisi 100 sen jälkeen. Tää boostaisi niinku kahdella chemistryä. Kai tää sit on fiksumpi. Mä olisin voinut tehdä totta kai aikaisemminkin, mutta mä ajattelin, että mä en tee sitä, mutta nyt tuli tehtyä. Onks tää tälleen parempi? En tiedä, koska ruuni on niin kova biisti, mutta Mä lähden koittamaan tällaisella draftilla kuitenkin tänään. Et 100 chemistry, 82 rating. Okei, näyttää ihan okolta. Penkillä on sitten vielä Everpaneikaa, Ruunita ja Niangia niinku ehkä parhaimpina. Ei kai siinä. Laitetaan noin instructionit vielä. Eli nyt laita paketilta pois toi stay back while attacking. Ja CM:t myöskin ihan oletusasetuksella. Otetaan tuota Brunolta myöskin stay back pois. Valero stay forward ja hyökkäjät molemmat getting behind ja press backline. Joo. Nyt on kaikki valmista. Tavoitteet tälle tiimille on pitää hauskaa. Pelataan niin hyvin kuin vaan pystyy, mutta en tiedä kuinka pitkälle se meidät vie. Ei kai siinä. Lähdetään kattoon, että miten niissä peleissä sitten käy. Ja päivän eka vastustajahan tuli siis tässä jo 4-3-1-2. Löytyi Benzema, Ronaldo, Özil ja Legenda Keenia, Daniel Was, Fabregas, Ramos, Varane, Van Dijk, Hector Bellerin sekä sitten Hugo Lloris maalista. Tämä oli muuten paitoi mun katsoja tää eka vastustaja. Pistikin pelin jälkeen viestiä, mutta siis toi kuitenkin. Diego Costa pääsee heti alkuun läpi. Viimeistelee varmasti, ei valittamista. Ja lisää maaleja oli tulossa, eli tässä näin sitten Khedira pallossa. Löytää jälleen kerran Costa ja sieltä pelataan Costalle ihan näppärästi useampaankin otteeseen. Costa saa liikaa tilaa ja Diego Costa viimeistely on myöskin erittäin pätevää. Ja mun täytyy se sanoa, että jotenkin vaan niin kuin mä pelasin täällä käytännössä niin kuin melkein full normikorttitiimillä. Tässä oli vaan yksi informator, mutta muut oli niin kuin normikortteja. Niin musta tuntuu, että mä en tiedä miksi, mutta jotenkin viimeistely oli vaan paljon helpompaa. Nää pelaajat pelas niin kuin paljon smoothimmin, jotenkin kuin, niin kuin yleensä kun on paljon spessukortteja. Ehkä tää voi olla vaan mun niin kuin pään sisällä ja silleen, että tää ei oo niin kuin oikeesti mitään handicappia tai mitään sellaista ole.
olemassa välttämättä edes, mutta niin kuin, musta vaan tuntui siltä, että oli niin kuin paljon helpompaa pelata tällaisella tiimillä melkeinpä. Vaikka mun pelaajat oli vähän me, niin kuin Normin Diego Costa, Inform Torres, ei ne ole mitään älyttömiä pelaajia niin kuin draftissa, mutta silti niin kuin, ne pelats aika hyvin. Et voitettiin eka peli johin 3-0, mutta sitten tää päättyi 3-2, toi pääsi vielä kaventamaan 90 kohtaalla sen 3-2 pelin. Mutta siitä sitten kuitenkin niin kuin saatiin voitto koti, mutta ei vähän liian vaikeaksi tässäkin ehkä homman itselleni. Peli oli siis tosi tasainen niin kuin tilastoista, että ne oli käytännössä ihan tasan. Et GG, ja toi toka vastustaja tulee sitten tässä fulla liigatiimillä 4-3-2-1. Sieltä löytyy perus Neymar, Ronaldo sekä Messi. Sitten on Toti Kroos ja Koke, toi Kapa on vissiin toi 1CM. Filipe Luisin sekä Piqueen Totskortit, Godin ja Mario Kaspar sekä Keylor Navasin Hero-kortti. Ihan jees tiimi. Mut pelaajana tää ei ollut mikään ihan älytön, että Fernando Torres vie meidät niin kuin johtoon ekaa kertaa. Ja toi pääsee kuitenkin tasoittaa vielä tässä, eli se löytää sitä Ronaldon. Ja rolle on vaikea pitää tällaisissa tilanteissa kiinni. Ja tilanne on siis 1-1. Mut sen jälkeen sitten Borja Valero kuljettaa, löytää Kostan. Kosta näkee ton Sami Khedira, ja Khedira viimeistelee varmasti siis. Niin kuin mä ennenkin puhunut, niin Khedira niin toi... se on musta ihan fantastinen pelaaja tänä vuonna. Jotenkin se on vaan tosi OP-pelaaja. Mä oon tosi tyytyväinen, että se saa nyt Team of the Season-kortin. Eli kun mä kuvan tätä, niin Kaltsu Aatots on jo julkaistettu, mutta tää video... Itseasiassa joo, tää video tulee lauantaina tai sunnuntaina kaiketi. Niin silloin Kaltsu Aatots on tietenkin ulkona jo, mutta mä kuvan tätä niin kuin perjantaina ennen kuin Kaltsu Aatotsit on tullut. Mutta ne on kuitenkin julkistettu, ja siellä on Tots Khedira, se on ihan fantastista. Mä vaan toivon, että se ei tule maksaa mitenkään älyttömän paljon. Mut siis Khedira viimeisteli jälleen kerran vissiin maali, ja tilanne oli jo 5-1. Ja tässä vaiheessa toi päättikin sitä, että joo, nyt riittää, ja luovuttaa koko pelin, elikkä... joo, siis erittäin hyvä peli. Khedira oli muun muassa tässä pelissä 10.0, että oli niinku huippuiskussa. Ja edetään kohti välierää, tässä on vielä nopea tilastot, että niinku selkeitä hallintaa ja sitä kautta myöskin selkeä voitto. Mut joo, välierävastustaja saapuu sitten tässä. Siellä on vähän hybridiä, La Ligaa ja Valioliigaa, 4-1-2-1-2 formation. Löytyy Hazardia sekä Suarez ja Juan Mata, Kevin De Bruyne, Herrera, tää Gabi, Van Aanholt, Kyle Walker, Pique, Danilo ja veskana oli sitten Hugo Lloris, kuten hyvin usein aiemminkin on ollut. Mä pahoittelen tästä, että tää kiittiyhdistelmä ei ollut mikään ihan paras, että molemmilla niinku aika paljon valkoista paidoissa. Se vaan näyttää tietysti siinä valikossa, niinku, että kyllä noi tunnistaa eriväriset shortsit ja kaikkea tällaista, mutta sitten kun menee itse peliin, neihän näitä olekaan niin helppo tunnistaa, varsinkin kun tämmönen niinku aurinkoinen sää ja niinku varjo, ja tää ei oikein toiminut tää niinku toi kittiyhdistelmät silleen meni välillä vähän sekaisin. Molemmat varmaan syötteli vahingossa niinku toiselle just sen takia. Ja toi menikin, tai mentiin puolekatolle tuon 2-1 johdossa. Mä hallitsin pelejä, mut en vaan viimeistely vielä tässä vaiheessa tarpeeksi varmasti. Mut sitten heti tokan puolen alkuun mä pääsen tasoittamaan. Elikkä siellä sitten Borja Valero saa tilaa. Kuljettaa vaan eteenpäin, kun kerran sitä tilaa annetaan. Ja viimeistään sitten perus low driven shotti pallo maaliin. Ei sen kummallisempaa. Ja tästä sitten nopealla vaparilla pelataan Kostalle. Kosta ei kauan jää siinä ihmettelemään, vaan jälleen kerran painaa sen pallon maaliin. Loistavaa. 4-2 maali tulee sitten tässä. Borja Valero taas kerran asialla niin kuin syöttää Torresille. Torres ottaa pari tatsia, oittaa samalla pari pelaajaa ja viimeistelee varmasti. Siis tää Inform Torres sekä Diego Costa kaksikkokin, ne oli ihan ilmiliekeissä. Ja myöskin Borja Valero tykkäsin paljon. Että toi, tästä tulee vielä 5-2 maali, Diego Costa viimeistään. Toi oli perus wetimaali, halusin vaan niinku löydä viimeisenkin niitin tähän peliin niin sanotusti. Ja siinä vaiheessa toi niinku päättikin luovuttaa, eli edetään finaaliin tällä. Ei niin älyttömällä jengillä, jos niinku katsotaan niinku materiaalia, mutta pelit sujuu hyvin. Ja toi, tsekataan tästä vielä nopeat tilastot, että niittenkin mukaan hallitsin ihan täysin, että täysin ansaittu voitto. Ja toi finaalivastustaja tuleekin sitten vielä tässä. Full Valioliiga 4-3-1-2 löytyy Ibra, Aguero, Kevin De Bruyne, Pogba, Kante, Fabregasia. Eli sitä perussettiä, Leighton Baines, Ashley Williams, David Luiz, Walker ja taas kerran Lloris. Niin kuin tuntuu, että kaikissa Valioliiga-jengissä on joko toi normi, Inform tai Tots Lloris niin kuin vastassa. Mutta joo, tässä finaalissa mä tein ehkä itselleni taas hommat vähän liian vaikeeksi. Eli mulla alkaa peli tosi hyvin, niinku 3 min saa pelattu Borja Valero viimeistelee ensimmäisen maalin. Ja siitä sitten käytännössä heti perään Diego Costa pääsee läpi. Ja myöskin Costa onnistuu viimeistelemään siitä tolpan kautta vieläpä. Näin ikään. Mut sit sen jälkeen
sen jälkeen jotenkin niin mun keskittyminen herpaantui aina paikka paikoin. Että tässäkin Ibra sai sitä tilaa, löysi sieltä Fabregas, oli kyllä hyvin pelattu, ei siinä mitään. Ja siinä sitten pallo vielä hetken aikaa hyöri ja pyöri, kunnes Kevin De Bruyne on hyvä tontti. Ja oli siis hyvä viimeistely myös, että eihän niin kaikki tosta myöskään maalia saisi. Ja sitten tässä tulee vielä 2-2 tasotuskin. Eli tällä kertaa Ibra taas siellä pallossa löytää Aguero ja Aguero löytää sen maalin. Eli tosi hyvä startti pelille, mutta sitten kappas keppana toi onkin niin kuin, tai meidän peli on niin kuin tasoissa. Ja mentiin puolella tavalla 2-2 tilanteessa, että se tavallaan niin kuin koko peli päättyi 2-2 tilanteessa. Tai siis niin kuin mentiin jatkoajalle siinä tilanteessa, eli toi jatkoajan alkuun taas sitten saan sieltä niin paikkaa Wayne Rooney. Rooney löytää tilaa ja viimeistelee erittäin varmasti ohi Lorisin. Mutta eihän tää nyt tässä voi tietenkään olla, että niinku, eihän peli voi olla vielä selvä. Vaan Zlatan Ibrahimovic, tuttu mies tässä pelissä, löytää tilaa viimeistä. Siis toi teki oikeasti kaikista paikoistaan maalin käytännössä. Ja sit 120 minuuttia, ja vihdoin ja viimein tulee voittomaali. Eli Niang, jonka mä otin tässä niinku jatkoajalla kentälle, tai niinku siinä ennen jatkoa kentälle, niin pääsee läpi, viimeistelee varmasti, ja enää mä en päästä enempää maaleja. Eli siihen päättyy peli 4-3. Mä johdin ties kuinka monta kertaa tässä matsissa ja vihdoinkin tuli se voitto myöskin sieltä. Eli kyllä, me voitettiin ei-special-kortteja Fooddraftilla koko roska. Ihan siistiä ja hallitsi siis ihan selkeästi tätäkin äijää, että olin parempi. En vaan viimeistä mitenkään älyttömän hyvin tässä matsissa, mutta kuitenkin niin kuin tarpeeksi hyvin oikeastaan, että niin kuin voitettiin peli. Ja pelit siis päättyi 3-2, 5-1, 5-2 ja 4-3. Mut joo, ei kai siinä pelit siis meni tosi hyvin. Lähetän avaan ne palkintopaketit sitten vielä. Eli jos sellainen Fooddraft sitten tällä kertaa. Tää tiimi niin kuin ylitti täysin odotuksen, tai mun odotukset siis, että ennen kaikkea niin kuin ei tässä oikein ollut mitään huonoa. Mun mielestä viidapakin format on yllättävän OP tänä vuonna. Tai ainakin niin tähän mennessä ollut, mitä on nyt draftissa koittanut, niin ne on oikeasti toiminut. Enkä mä nyt lähde siis puolustamaan tällä, mutta siis niin kuin tämä toimii mun pelityyli, kun mä voin niin kuin prässätä yhdellä topparilla. Ja silti mä oon niin kuin neljän puolustajan linja yleensä niin kuin alhaalla, mikä on niin kuin bonus. Että en mä niin kuin mitenkään erityisemmin puolusta tällä formalla, vaan siis tämä vaan toimii ylipäätänsä tosi hyvin, okei? Okay? Ja toi, en mä tiedä, tässä tiimissä on jotain niinku mystisen hyvää. Siellä on vielä tätä kuvaa tässä kolmen tosia paketeissa, eli siellä on tää La Liga. Mitä muita liigaa siellä edes oli? Venäjän liiga vissiin ja tää Argentinan liiga, oiskohan sellainen kombo. Mutta siis kun tää video tulee, niin siellä on vaan Calcio A. Me saadaan Premium Gold Players Pack ja Mega Pack, eli 35K ja 25K. Ei oo mun mielestä mikään ihan paras ehkä draftin voitosta, mutta kaipa toi menee. Mega Packissa kuitenkin niinku paljon itemejä, et niinku silleen ihan jees, että niinku, et saadaan ainakin niinku jonkin verran coinsia, vaikka tuota mitä älytöntä tuskin, et niinku siihen tulee squad fitnessä ja kaikkea muuta niinku hyödyllistä kamaa. Eli tästä lähtee kuitenkin ekana tää Premium Gold Players Pack. Tuisko tänään tän sarjan ensimmäinen walkoutti? Todennäköisesti ei. Eihän tässä 173 jaksoa vasta kuvattu, niin miksi nyt walkoutteja tulisi niinku ollenkaan? Tää tulee ex-Team of the Season Bernardo Silva, mut se ei haittaa siinä mielessä, että mä päkkäsin tää myöskin totsina, joten se oli niinku erittäin maukas, mut siis nyt tietenkään ei oo enää totseissa. Eli se menee klubiin ja sitten paljon duplicateja tulee myöskin, ne menee kaikki transfer-listalle. Ja sitten tohon megapackiin vielä. Tuispa, vaikka ei olisikaan walkout, niin tuispa ylipäätänsä totsi. Me päkättiin viimeksi informi, joten nyt vaikka kaksi informia, kaksi totsia, yksi totsi, walkout, mitä eikä ne jotain hyvää settiä vaan niin. Se on niin kuin, se on se pointti. Ei ole niin väliä mitä se on. Ei ole walkouttia tietenkään, ei ole mitään spesiaalia taaskaan. Siis tää Drafty Glory on kyllä niinku kirottu näissä paketeissa ihan legitisti. 173 jaksoa, 0 walkoutia. Sen ei pitäisi olla mahdollista. Sen ei oikeesti pitäisi olla mahdollista. Mä oon tän aikana voittanut draftin melkein 100 kertaa. Ja jos joku sanoo, että mulla on yli 100 draft-voittoa, niin se on totta. Mut osa niistä voitoista on niinku kuvauksen ulkopuolella. Mut melkein 100 kertaa voittanut niinku tämän sarjan aikana draftin. Et on saanut paljon hyviä päkkejä. Mut ei yhtään walkoutia, se on aivan täysin vitsi. En mä voi muuta sanoa. Siis taaskin voitettiin drafti. Ja vieläpä aika tyylillä, että kaikki paitsi se eka peli oli niinku vieläpä selkeitä voittoja, ei se finaali ollut selkeä voitto. No ne, toka ja kolmas peli oli selkeitä voittoja, siis muutenkin tuolla tiimillä, mutta silti EA ei niinku palkitse meitä niinku millään tavalla. Että se on vähän sääli, mutta toisaalta ihan tuuristahan nämä palkinnot on kiinni. Paitsi jos sun käyttäjä on kirottu, sit se ei enää ole tuuristakin, EA ei vaan anna sulle mitään. Mut ei kai siinä, tässä oli varmaan tää jakso. Jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä on kaiken Fooddraft-reaktion soittolista ja tässä on joku muu video. Sä voit klikata tätä molempia ja tsekata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit löytyy videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!